Neuvoston operaatio, tuulilasin puhdistus. Tuulilasi on niin harmaa jo, että kun aurinko paistaa tietystä kulmasta, niin ei oikein näe kunnolla. Nyt on pakko tehdä asialle jotain. On se kyllä ulkopuoleltakin likainen, mutta... Otetaan vielä säämiskällä. Aikamoista kurottamista tämäkin homma. Pitäisi päästä imuroimaan, mutta meillä on auton imuri mennyt rikki. Tai no itse asiassa se imuri, mikä meillä on ollut autoimurina, niin on saanut sen äidiltä, kun lähi opiskelemaan vuonna 92 taisi olla. Joo. Niin. Sitten kun muutettiin tähän taloon, niin se siirtyi meidän autoimuriksi. Tai sillä se toimii, jos painaa sitä virtanappia kytkintä koko ajan pohjaan, niin silloin se imee, mutta kuka hullu sitä jaksaa. Täytyy vaan nyt sitten nostaa noin matot tuosta ulos mitä, ja puistella mitä tuossa on noita kiviä ja hiekkaa, niin pääsee ainakin niistä nyt eroon. Ja autoimuri täytyy nyt hankkia ehdottomasti. Mutta kyllä nämä penkitkin vaatii kyllä nyt imuroimista. Ei oo kiva. No niin, eipä paljon parantunut, mutta ihan kauhea. Tämä minun auto on muuten aivan ihana tämmönen pikkunen kauppakassi. Suzuki Splash mallinen. Ja vaikka tää on niin pikkunen auto, niin tää on 5-ovinen kuitenkin. Tänne mahtuu 3 istuun taakse ja perälunkassa on 2 kauppakassille tilaa ja voisin vaikka näyttääkin. Ja tämä korkeus tässä on tässä autossa niin hyvä, että ihan kun istuu tässä, niin tuntuu, että on niin kuin tila-autossa. Että mullakin jää niin kuin pään päälle vielä varmaan 20 senttiä. Tämmönen tämä takaluukku on ja tänne mahtuu vielä mukavasti tilaa. Hei, eikö mulla muuten toi pitäis olla täällä? Yes, on. Näikä ei ole, että eikö mulla ole täällä vararengasta, mutta olihan siellä ja tänne mahtuu tavaraa ja tähän mahtuu 2 kauppakassia. Kattokaas muuten kuinka valtavasti nämä kuuliljat on kasvanut. Näitä on jaettu, olisiko siitä 2 vuotta, kun niitä jaettiin. Ja ne on tosi isot.
70-luvulla on ollut villityksenä laittaa risiiniöljyä silmäripsiin niin, että ripsistä kasvaisi tuuheammat ja pitemmät. Ja ajattelinkin ihan huvikseen kokeilla, että onko se oikeasti semmoinen, joka tuuheuttaisi tai pidettäisi ripsiä. Luet näiltä Ilta-Sanomien sivuilta, että risiiniöljy on täynnä erilaisia rasvahappoja, E-vitamiinia sekä proteiinia. Ja näiden ansiosta se on todella ravinnerikas ripsillesi. Kävin ostamassa apteekista pullollisen risiiniöljyä ja se maksoi vähän alle 8 €, olisiko ollut 7,95. Ja ajattelin, että voisin joka ilta laittaa yläripsiin ja alaripsiin ja kulmakarvoihin ja kokeilla vaikka 3 kuukautta tai varmaan nopeamminkin näkyy tuloksia, mutta voisin aina tässä perjantai-videoissa näyttää kuvia edistymisistä viikko viikolta, että onko ripsistä tullut yhtään sen tuuheammat tai pidemmät. Sorry, I kept you waiting.